vaan kaikille! Minä olen Eurokolikko ja tervetuloa Masters of the Universe Classics hahmoesittelyini pariin. Tällä kertaa esittelyvuorossa on heinäkuussa 2011 julkaistu hahmo Clawful. Ja hahmon näette tuttuun tapaan pakkauksessaan ruuduissanne tälläkin hetkellä. Ja pakkaus on aivan tyypillinen perus Masters of the Universe Classics hahmopakkaus 6 tuuman koko luokan hahmoille. Ja ennen kuin mennään tarkemmin hahmon pakkaukseen, niin muutama sananen Clawfulin historiasta liittyen Masters of the Universe maailmaan. Elikäs Clawful on ollut mukana Masters of the Universe maailmassa melskeissä, niin tuolta 80-luvulta lähtien, aivan alusta ei ole, mutta kuitenkin tarpeeksi kaukaa sieltä, että no joo, 80-luvulta kuitenkin. Ja hahmosta oli siis actionfiguuri, julkaisu siis oli, sitten esiintyi animaatiosarjassa periaatteessa kahdessakin, molemmissa Filmation-sarjoissa, eli He-Man ja She-Ra-sarjoissa. She-Ra-sarjassa muistelen, että olisi ollut mukana Hordakin joukoissa ja He-Man-sarjassa sitten Skeletorin joukoissa. Tästä She-Ra-sarjan esiintymisestä en kyllä täysin varma ole. Ei kun se saattoi kyllä olla Tung Lasher, joka oli niin Hordakin joukossa, jota muistelen ja saatan muistaa väärin, mutta He-Man sarjassa hahmo ainakin siis oli mukana. Sarjakuvissa niin veikkaisin, että on ollut, mutta tasan tarkkaan en muista ulkoa. Ja minisarjakuvissa todennäköisesti veikkaisin, mutta en ole niin täysin tunne niitä, että osaisin sanoa asian varmaksi. Sitten 2000-luvulle kun päästään, niin siellä niin 2000-luvun alun animaatiosarjassa niin Clawful oli mukana. Aika paljonkin oli mukana. Ja siitä taisi jonkinlainen figuurijulkaisukin olla. En muista, oliko aivan kunnon actionfiguuri vai oliko kyseessä sitten enemmän tämmöinen patsastyylinen staattinen actionfiguuri. Mutta muistelen, että jonkinlainen julkaisu olisi ollut. Mutta voin muistaa tämänkin väärin. Ja oma historiani Clawfuliin liittyen on, no koskaan en ole ollut kovin suuri Clawful-fani. Johtuen lähinnä siitä, että jos minä olen Clawfulille jotenkin altistunut, niin se on ollut ainoastaan niin tuon sarjakuvin kautta. Minisarjakuvat heitin suurin piirtein suoraan roskiin. Ja actionfiguuria minulla ei ollut. En muista koskaan 80-luvun actionfiguuria nähneeni luonnossa, eli itselläni tai ystävillänikään sellaista ei ollut muistaakseni. Ja animaatiosarjan jaksot 80-luvulta, jotka satuin näkemään, niin, tai itseltäni löytymään, niin niissä ei Clawfulia ollut. Joten erittäin pieni altistus on ehkä suurin syy, miksi en ehkä ole suuri Clawful-fani. Jep. Siinä pientä historiaa. Ja katsotaan tätä vilkaisenta pakkausta. Tai oikeastaan ensiksi, niin kun mennään pakkaukseen, niin mainittakoon yksi asia, että minulla oli vähän hieman huonoa tuuria tämän, tai onnea tämän Clawfulin kanssa. Tämä siis julkaistiin heinäkuussa, mutta alkuperäinen
tilauspalvelupakettini ei koskaan päässyt perille. Ja kun tätä kuvaan, niin eletään noin marraskuun 2011 puoliväliä. Ja kyseinen paketti ei ole edelleenkään saapunut. Joten se saattaa olla kokonaan kadonnut tai sitten se saattaa ehkä tulla joskus tulevaisuudessa äkkiarvaamatta jostain. Sitä ei voi tietää. Mutta koska selvästi tässä Clawful käsissäni on, niin miten se tässä on? No, eBaystä sitä en ostanut tai mistään muustakaan. Vaan tuossa elokuun loppupuolella, kun ei hahmoa niin näkynyt, niin otin yhteyttä Magic Collectoriin. Ja kysäisin, että josko he voisivat pistää pakettia uudelleen tulemaan, kun kerran olen hahmon jo maksanut. Ja niin, ja minun mielestäni, kun tilauspalvelussa kerran on kiinni, niin kyllä minä olettaisin, että minä sen mitä maksan, niin myös saan. Tosin kyllä tämä ihan pätee, vaikka en olisi tilauspalvelussa kiinni, koska vaikka olisin erillään tilannut hahmon, niin kyllä minä sen haluaisin, jos on kerran maksettu. Mutta joo. Ja sitten he lähettivätkin hahmon minulle uusiksi. Ja syyskuun puolivälissä muistelin, että noin olisi sitten tämä postitse saapunut. Se, että missä se alkuperäinen paketti on ja saapuuko se koskaan, en tiedä. Minulla oli vähän samanlainen ongelma niin huhtikuun 2010 tilauspalvelupaketin kanssa aikoinaan, joka saapui kyllä lähes 4 kuukautta myöhemmin. Tosin silloinkin olin jo Magic Collectorilta niin korvaavan paketin saanut. Eli ei sitä koskaan tiedä, vaikka se jostain yhtäkkiä ilmestyy, mutta olen myös kuullut tarinoita, että jotkut paketit, jotka on ajateltu kadonneeksi, niin ne sitten ovatkin kadonneet ja sillä tiellä ovat aina lopullisesti pysyneet. Mutta joo, että sellainen tarina. Ja katsotaan sitten nyt vähän lähemmittä pakkausta. Eli tällainen on Clawful pakkauksessaan. Ja ilmareikiä ei tällä puolella, mutta ne löytyvät tältä puolelta. Ja näköjään Clawful on se hahmo, joka on jo rikkonut minun teoriaani mies- ja naishahmojen ilmareikien sijoittelusta. Mutta koska en tätä pakkausta ole nyt ennen tätä, niin kovin tarkasti tutkiskellut, koska halusin hieman hahmoa tavallaan poikotoida, koska siinä meni niin kauan ennen kuin sain sen käsiin, niin en tosin tiedä, oliko siinä jotain järkeä, koska se, että venyi tämän esittelyn tekemistä niin hirveästi enää niin Mattelin kannalta ole mitään merkitystä. Mutta joo, tai kuitenkin. Käsilleensä ja sitten tässä. Se onkin sitten Clawful edestä. Ja täältä sitten hampakkauksessa näyttää. Näin. Ja tällainen sitten on Clawfulilla tämä takaosa. Eli täällä on jo aiemmin julkaistuja hahmoja. Kaikki pahuuden taistelijoita Skeletorin joukoista. Eli siinä suhteessa tavallaan osuvasti valittu valikoima hahmoja. Ja sitten on tietysti Clawfulin biografia. Sitten on tutut MagicCollector.com logot ja nämä aivopesu
yrityslausekkeet, joita kannattaa totella. Lähinnä siksi, että minä haluan tämän sarjan pitkään jatkuvan, vaikka en ole kyllä aivan varma, että kuinka kauan oma ostovoimani riittää näiden hahmojen hankintaan, ainakin 2012 vuoden, mutta siitä eteenpäin en osaa sanoa. No, se nähdään sitten, kun 2013 on lähestymässä. Ja sitten siitä on sitten jotain näitä laillisuuslausekkeita, joilla Matteli sitten välttää mahdollisia ongelmatilanteita. Jep. Mutta tässäpä tämä pakkauksen osalta tämä esittely oli, joten siirrytään avatun hahmon esittelyyn. No niin, ja tässä se sitten on Clawful ulkona pakkauksestaan. Ja no, näettekin tässä, että hänellä on tämä haarniska tai tämä systeemi päällä. Ja yleensä olen tavannut ottaa ne hahmolta pois päältä, jos se on vain mahdollista, niin tässä esittelyn aluksi tai oikeastaan ennen esittelyä. Mutta vaikka tämä onkin tämä kappale tavallaan irroitettava, sitä ei ole liimattu kiinni toisin kuin Whiplashin ja Basofin tapauksessa, niin se on sen verran jäykähköä muovia, että se ei siitä ilman avustusta, lähinnä lämmittämistä, kuumentamista ja niin edelleen, niin siitä ei tule tarpeeksi pehmeä, että sen saisi pois tuosta päältä, joten jätin sen tuohon. Mutta ennen kuin menemme pidemmälle tähän näin hahmoon, niin katsotaan artikulaatio. Elikkä kyynärvarsi, no tavallaan ranne, tosin kuten näkyy, niin tässä on tämä aika huiman kokoinen saksi. Sitten on hauis, olkapää, sitten on pää, entä niin mennessä siinä. Ylös ei hirveästi katse nouse, mutta alas ainakin voi katsoa. Sitten tämä keskivartalon rutistus, no hieman on, mutta aika hienosti tai niin tämä kyllä estää sen toiminnan, mutta nivel siellä on. Sitten on vyötärö, pyörii ihan niin kuin pitääkin. Sitten tullaan jalkoihin tämän verran sivuille ja sitten eteen ja taakse. Ei hirveästi. Tämä on aika jäykkää tämä lannevaate. Itse asiassa se on jäykempää kuin tämä tavallaan haariska tai tämä ylävartalon peittävä osa, niin ei siitä hirveästi liiku ja jalat on sitten vähän, ei liiku sitten niin hyvin kuin joillain muilla hahmoilla. Ja vähän on löysyttä täällä. Ja täällä näin nivustaipeessa, niin jalkojen osalta havaittavissa. Sitten on polvi. Oikeastaan tämä tosi, en tiedä, onko tämä löysyys kyllä voi johtua myös siitä, että tämä minun Clawful on tuolla hyllyssä niin istuma-asennossa. Mutta jo. Sitten on tämä tavallaan tämä alajalkaosa. Pyörii näin. Ja sitten on nilkka näin. Ja sivuuttaisliikettäkin on hieman havaittavissa, koska on vanhanmalliset nilkat, eli näkyvillä tapeilla. Yksityiskohtia, no suurimmaksi osaksihan tämä hahmo on vartaloltaan niin uudelleen käytetty Whiplash, joka
jonka osia tietysti käytettiin myös Basoffiin aika runsaasti. Eli kyseisiltä hahmoilta, no taitaa olla Clawfullin, taitaa olla enemmänkin jalat, Basoffin jalat on näköjään, nekin ovat selän takana on nuo hahmot, niin sinne pitää kuikuilla, niin niilläkin, eli molemmilla Basoffilla ja Clawfullilla kuin Whiplashilla on siis tällaiset jalat. On nämä leveämmät jalat ovat tietysti ihan hyvät, koska tämä on tätä ylhäältä vähän löysähköt tätä nivustaippeesta, niin ilman näitä laajajalaisia jalkapohjia, niin tämä saattaisi tämä hahmo keikahtaa aika kivasti nurin. Melkein toivoisin, että jossain vaiheessa niin Clawfullia tarjottaisiin, tai se olisi, tulisi uudelleen myyntiin, niin melkein uuden kappaleen ostaa. No, joo, mutta se on sitten sen ajan murhe. Mikäs? Ei ole mitään uudelleen muotoillut nämä jalat. Tietysti väritys on vähän eri kuin esimerkiksi Basoffilla tai Whiplashilla. Eikä tietenkään tämä lannevaate osakaan ole mitään uutta. Se on erittäin peruskamaa. Ja varmasti yksi eniten käytetyimmistä, siis uudelleen käytetyimmistä osista koko hahmosarjassa. Värit sopivat ihan hyvin yhteen, punertavaa ja sinistä, pariakin eri sinistä. Onkohan tuo mustaa, mitä tuolla taustalla on. Mutta kuitenkin ihan hyvän näköinen yhdistelmä siinä. Sitten tullaan tänne ylemmäs, eli tässä on tämä keskivartalosysteemi, ja se on aika hyvin peitetty tällä. No, itse kutsun sitä haarniskaksi, mutta koska tämä on tällainen hahmo, on tietysti tällainen rapu, äyriäismäinen hahmo, niin se on varmaan enemmänkin kyllä tarkoitettu, että se on tavallaan niin kuin kiinteä osa tätä hahmoa, että se on enemmänkin kuori kuin mikään haarniska. Se on tietysti käytännön vuoksi niin tässä tämmöisenä haarniskan tyyppisenä sitten laitettu. Ja kuten sanoin, niin se lähtee irti, mutta se vaatii vähän justen kuin vajakäsittelyä tai jotain muuta kuumennustekniikkaa. Vähän sitä pitää, tai vähän enemmänkin, niin pehmittää, että se lähtee irti, koska tällaisenaan sitä ei saa kuin leikkaamalla pois. Tässä on hieman myös jaloissa. Unohtui mainita, niin on tota hieman tuommoista sävyytystä tai korostusta. Täällä se on tällaista punertavaa. Täällä se on mustaa tai tummaa. Ja tämä takaosa tästä, niin kuten varmaan voitte päätelläkin, niin se lähtee irti. Ja se on samaa materiaalia kuin tämä itse muu kappale. Tämä on aika jäykkää. Ja se tuosta liiku, mutta tästä näkee, että niin minkälaista tekstuuria tuolla. Tietysti se voi päätellä varmaan täältäkin, mutta tästä näkee hyvin, että minkälaista tekstuuria tuolla tämän systeemin alla on. Ja se on, sekin on, eli tämä ylävartalo-osa on ihan Whiplash
ja myös Basof uudelleen käyttöä, kuten on myös hartiat. Ja taitaa olla osaksi myös sitten käsivarretkin. Että aika paljon uusia käyttöä hahmossa on. Pistetään tämä takaisin. Paitsi että menee nyt väärin päin. Ei, kyllä se oli jo oli oikein päin, nyt se on. Sitten jatketaan käsistä. Kuten sanoin, niin käsivarret ovat osittain varmaan suuriksi osaksi uudelleenkäyttöä. Olisi ehkä pitänyt Whiplash ja Basof ottaa tähän lähemmäksi, että olisi voinut vertailla. Että ne ovat tuolla takana niin hyllyssä, kuten sanoin, niin enkä lähde niitä nyt sitä hakemaan. Mutta ainakin tämä on uusi ja tämä on tällainen jousitettu, tällainen kovasta muovista valmistettu tällainen äyriäismäinen saksi. Tulee hummeri mieleen. Ja tämä iso saksi käsiosa, niin se on irroitettava, lähtee ihan tälleen irti, ei mitään suurta väkivaltaa tarvitse käyttää. Vastaa vähän Roboton ja Trapjohn ja Hurricane Hordakin ja niin edelleen, niin niiden liitännäisten ehkä tätä jäykkyystasoa tai että ei mitään ongelmaa ole sen irrottamisessa. Ja tällä puolella on sitten Basofilta esimerkiksi tuttu, niin tämä pihtikäsi. Whiplashilla olikin sitten, ei ollutkaan pihdit, vaan oli vähän erilaiset, olikin enemmän tämmöiset humanoidityyppiset kädet. Jeps. Ai niin, tietysti yksi yleensä parhaimmista niin yksityiskohdista hahmoilla, eli pää tietysti pitää katsoa. Ja ennen tässä tämän esittelyn kuvaamista, tai ainakin tämän avatun hahmon esittelyn kuvaamista, koska paketissa olevan ja avatun hahmon esittelyjen tai esittelyosien välissä oli vähän pidemmälti aikaa. Olen tässä ollut yksityiselämän puolella kaikella laista viime aikoina, niin ei ole ollut oikein aikaa ja välillä kiinnostustakaan niin kuvailla näitä esittelyjä. Niin kun siis tuossa ennen avatun haamun esittelyä, niin eli tämän tässä nyt kuvaan ja höpötän, niin ja tämän kuvaamista, niin katselin tuolta sivummalta tätä hahmoa, niin se tietyssä kuvakulmasta tai kulmasta katsottuna näyttää ihan hienolta ja jopa sieltä uhkaavalta pahikselta. Mutta sitten taas tietyistä kulmista katsottaessa, niin näyttää enemmänkin hölmöltä ja ei niinkään pelottavalta. Tietysti jos tällainen antropomorfinen äyriäisukkeli tuolla pimeällä kadulla vastaan tulisi, niin saattaisi se tietysti hiukan alkaa puntti tutisemaan, mutta joo. Ja kamera ei oikein tykkää minusta. Tämä on tullut selväksi ja takana nyt ei ole sen kummempaa pään tekstuurijatkujen harjanteita. Jeps. No tässä tämä pääasiassa
Tietysti hahmolla tulee mukana myös muutama varuste. Ja ne tietysti seuraavaksi tässä otetaan, eli käs ensiksikin on tällainen vihreä nuija, joka kyllä tavallaan tuo hieman kaivattua lisäväriä tähän, sanoisinko, aika punertavaan kokonaisuuteen. Tosin en tiedä, on vähän ehkä kirkkaan, vähän turhan kirkkaan vihreä ehkä tämä omaan makuuni. Mutta ainakin se tuo sitä, hieman sitä lisäväriä. Voisin varmaan näyttää vähän lähempää. Laitetaan Glowfulla hetkeksi sivuun. Varmaan osittain tai ainakin tämä nuijan pää on uudelleen käyttöä, mutta niin varressa on varmasti sitten ihan uutta niin tuotantoa käytetty. Automaattinen tarkennus ei ole kovin hyvää. Ihan tuosta saanut ihan hyvä kunnon idean, että millainen se on. Pistetään se tuon käteen. Noin. Ja sitten toinen ja viimeinen varuste. Eli tällainen kilpi. Kovasta muovista valmistettu punainen kilpi, jossa on sitten tällaiset metallinhohtoiset siniset systeemit. Ei huonon näköinen. Ja tietysti nuo siniset, sininen väri tuo ihan hyvää lisää tähän kilpeen, koska muuten se olisi vain punainen hirvitys. Ja tässä hahmossa nyt on muutenkin punaista ihan tarpeeksi. Ja oikeastaan tämä, ja kun mennään henkilökohtaiselle tasolle, niin tämä punainen on itse asiassa yksi tämän hahmon suurimmista ongelmista. Siis henkilökohtaisena mielipiteenä näin. Että itse en tästä hahmon värityksestä tykkää. No se varmaan on ihan Glowfullin väritys. Siitähän ei mihinkään pääse, mutta on vain liian punainen kokonaisuus minun makuuni. Tietysti en ole mikään suuri Glowful-fani. Varmaan mainitsinkin siitä jo aiemmin pakatun hahmon yhteydessä. En siis ole koskaan Glowfullista hirveästi välittänyt ja pitänyt, joten osittain tietysti sekin on, että tämä ei ehkä ole minulle se omaa laatuani oleva hahmo, mistä päästäänkin sitten omaan henkilökohtaiseen pisteytykseeni hahmolle. Ja tietysti tämä pisteytys on aivan vain oma henkilökohtainen mielipiteeni, ja te saatte olla aivan täysin eri mieltä siitä, jos haluatte. Eli henkilökohtaisesti antaisin hahmolle pisteitä 3, eli semmoinen peruskeskitasoa. Hahmossa nyt ei varsinaisesti suurempia vikoja ole. Enemmänkin alhaiset pisteet johtuvat omista henkilökohtaisista mieltymyksistä. En nyt muista, että onko nämä yläjalkojen nivelen löysyydet, niin olivatko ne sellaiset, kun otin paketista, vai johtuuko se sitten siitä, miten tämä hahmo on ollut tällä hyllyssä. En ole varma, että niin voiko siitä edes
hirveästi valittaa, jos on itse aiheutettua. Ja muuten tässä ei ongelmia ole. Ehkä tämä lannevaate olisi voinut olla niin pehmeämmästä materiaalista. Mutta tämän tavallaan tämän kappaleen haarniska vai mikä se sitten onkin, niin sen irrotettavuudella ei ole kauheasti väliä. Henkilökohtaisesti ei haittaa, vaikka se olisi ollut liimattuna, kuten Whiplashilla ja Bassoffilla. Tosin niillä mainitulla kahdella muulla hahmolla, niin tämä keskivartalon peittävä osa ei ollut koko tämän yläkropan peittävä, vaan se oli enemmänkin tällainen niin esimerkiksi vähän niin kuin Hordakilla haarniska, että kun täällä on tämä alimmainen kappale, niin se oli tavallaan on suurimmaksi osaksi sitten niin tätä paljaana, ja se ei sitten tätä liikettä kauheasti estänyt. Tietysti jos tämä olisi kokonaan liimattu kiinni, niin keskivartalo, vatsalihas, liike, niin todennäköisesti olisi sillä tavalla niin täysin sitten mitätöity. Tosin ei tämäkään, kuten olen jo moneen kertaan näyttänyt, niin kyllä kauheasti lisää liikerataa annattaa liikkumista liikettä hirveästi tästä saa, mutta joo. Eipä tässä oikeastaan mitään. Suosittelen hahmoa tietysti kaikille hahmosarjan faneille ja tietysti Clawful-faneille. Henkilökohtaisesti en ole siis kovin suuri ystävä, mutta tehän toki saatte olla mitä mitä haluatte. Teillä on siihen oikeus. Hahmo on loppuun myyty magiccollector.comista. Ja koska hahmo on heinäkuussa 2011 julkaistu, niin se on itse asiassa taitaa olla viimeinen hahmo jo vuodelta 2011, josta tullaan mahdollisesti uudelleen julkaisuja näkemään, koska kaikki elokuusta 2011 julkaistut hahmot, niin ne eivät tule uudelleen julkaisuja näkemään. Muuta kuin mahdollisia asiakaspalvelun ylijäämien myyntiä. Ei ainakaan siis ainakaan näin seuraavien muutaman vuoden sisällä. Joten uudelleenjulkaisua tälle saattaa olla jopa joskus luvassa. Mutta joo. On se tietysti löydettävissä eBaystä ja talo kotimaisessa huutonetissäkin silloin tällöin ja niin edelleen. Että tällä hetkellä se on jälleenmyyntimarkkinoilta löydettävissä. Mutta siis joo, tässäpä tämä tällä kertaa. Me näemme seuraavalla kerralla seuraavan esittelyn merkeissä. Mutta siihen asti se on heippa ja näkemiin.